Eli siis, joo, tää tyyppi niinku löysi mun beissin ja se otti multa kaiken. Se otti ihan jokaisen tavaran, mitä mulla oli. Se tuhosi mun sugarcane farmin. Ja niinku ihan kaikki. Niinku täältä. Otti mun sukarit täältä. Otti mun ender chestin tästä. Siellä oli mun kaikki timanttikamat, kaikki. Mulla ei enää mitään jäljellä. Mulla ei ole enää mitään jäljellä. Ja se jätti tähän tämmösen niinku viesti. Ja sit se otti. Täältäkin varmaan ihan kaikki ottanut. Joo. Hopperitkin ottanut. Joo. Ja niinku rikko mun koko beissi. Mut tässä videossa mä aion löytää hänen beissi. Mä aion tässä videossa rikkoa se hänen beissi ihan kokonaan. Täältä mä voisin ottaa ton pois myynnistä. Joo. Joo. Tämmöset mä oon niinku myynyt nyt pois. Niinku tän pelin aikana. Ja mä siis pelaan DR Donutin servolla tällä hetkellä. Joo. Ota. Noin. Noin. Kahsta vielä noin.
Ja sit mä menen vaan etsiä sen beissiä tästä. Tai ainakin jonkun beissin kotan löytää ja sitten ottaa sieltä kaikkia. Ja niin, et juu silleen. Koitan tehdä tässä nyt. Ja sitten täältä. No. Joo. Mä teen sitten tästä osa 2 joskus.